Hyvin suunniteltu on puoliksi tehty, myös yhteisten tapaamisten osalta. Virtuaalikokoukset mahdollistavat osallistumisen silloinkin, kun se ei muuten olisi pitkien välimatkojen takia mahdollista tai järkevää. Jotta palavereita on mahdollista järjestää ilman sähköpostikeskusteluita, pidä kalenterisi ajantasalla. Huomioi siirtymäajat menojesi välillä. Huolehdi, että kalenterimerkintöjen tilatiedot ovat kunnossa, kuten varattu, poissa toimistolta, käytettävissä ja niin edelleen. Merkitse yksityiseksi sellaiset tapaamiset, joita et halua muiden kalenteristasi näkevän. Noudata organisaatiosi käytäntöjä kalenterin jakamisen suhteen ja huolehdi, että tarvittavilla henkilöillä on riittävät oikeudet kalenteriisi. Käytä kalenterikutsussa aina myös virtuaalikokouslinkkiä ja varmista, että linkki toimii. Opi käyttämään kalenteria monipuolisena työvälineenä. Tunnista tapaamisen luonne ja määrittele tavoitteet. Näin huomioit oman ajankäyttösi ja kunnioitat muiden työaikaa. Kokous on tilaisuus, johon kaksi tai useampi henkilö kokoontuu päätöksentekoon tai keskusteluun asiakysymyksistä. Palaveri on pikainen neuvottelu tai neuvonpito, tilaisuus, jossa keskustellaan tietystä asiasta. Neuvottelu on prosessi, jossa tavoitellaan yhteistä tahtotilaa ja koostuu yleensä useista kokoontumisista. Tiedotustilaisuus järjestetään, kun halutaan tiedottaa merkittävästä tapahtumasta, uutisesta tai uudistuksesta. Workshopissa tehdään töitä yhdessä, edistetään yhteistä projektia ja työskennellään joustavammin. Kutsusta pitää käydä selkeästi ilmi palaverin tavoite, jotta jokainen kutsuttu tietää, mikä on palaverin tarkoitus ja tavoite. Liitä kutsuun aina myös virtuaalikokouksen linkki. Vastaa kutsuihin aina. Kutsuja on velvollinen myös kertomaan osallistujille, mitä ennakkovalmisteluja kultakin odotetaan. Tällöin itse palaveri pysyy tiiviinä. Jos palaverin aiheelle on olemassa työtila, tarjoa aineisto siellä ja laita linkki kutsuun. Varaa tarvittaessa aikaa myös tapaamispaikan järjestelyyn ja laitteiden testaamiseen esim. videoneuvottelulaitteistot. Keskittyminen on kultaa. Muista, että oman aikasi lisäksi kulutatte usean muunkin kallisarvoista työaikaa. Keskittymällä aiheeseen on tapaaminen miellyttävämpi ja tehokkaampi. Aloita ja lopeta tapaaminen selkeästi ja muista pysyä sovitussa aikaikkunassa. Kokouksia, palavereita ja muita tapaamisia voi pitää myös neukkarin ulkopuolella, jos se kaikille osanottajille ja aiheen luonteeseen sopii. Ympäristö vaikuttaa vahvasti tunnelmaan ja keskittymiseen. Kokeile vaihteeksi esimerkiksi palaveria kahvilassa tai terassilla, kokousta metsässä tai pidä kehityskeskustelu pyöräillessä tai lähipuiston kävelylenkillä. Tiedotustilaisuus järjestyy hyvällä säällä myös ulkoilmassa tai pelkästään verkkototeutuksena. Työpajojen järjestämisessä voi lohtia upeita tunnelmamaisemia musiikilla ja valoilla tai siirtyä kokonaan luontoon työstämään yhteisiä aiheita, jotta toimiston ja digiajan mediaryöppy ei pääse keskeyttämään intensiivistä yhteistyötä. Ja kun haasteenasi on löytää sopiva aika, käytä esimerkiksi doodlea helpottamaan tapaamisajan järjestämistä